Se on rakkautta. No tällaista rakkautta ei suinkaan ole keksitty ensi kerran helmikuun lopussa vuonna 2022 Ukrainassa, vaan se on paljon vanhempaa ja suurempaa. Kun sydän vavisten kuuntelet päättäväisiä perheenisiä ja sarkastisia isoäitä, tällä viikolla olemme joutuneet seuraamaan järkyttäviä tapahtumia Ukrainassa, joka on joutunut raakalaismaisen hyökkäyksen kohteeksi. Ukrainalaisilla on yhteinen naapuri, Venäjä. Ja Venäjän valtionjohto on Sauli Niinistön paljon lainatuin sanoin tällä viikolla riisunut naamionsa. Tuskin kukaan meistä on seurannut sotauutisia huolettomin ja välinpitämättömin mielin. Suomalaisilla on historiansa takia kyky eläytyä paljon muita eurooppalaisia kansoja paremmin Ukrainan kohtalon hetkiin näinä päivinä. Syvän ja rikkumattoman rauhan oloissa on ehkä joskus ollut helppo vähän ironisesti hymyillä totisille ja paatoksellisille puheille vääryyden vallasta, joka uhkaa kotia, uskoa ja isänmaata. Mutta kuinka ollakaan, kun tosipaikat alkavat ironia kaikkoa ja asioista puhutaan niiden oikeilla nimillä. Vihollinen on vihollinen, valheet ovat valheita, murhaajat ovat murhaajia. En varmaankaan ole ainoa, joka on tuntenut muutamaakin eri tunnetta Ukrainassa riehuvan sodan takia. Olen eteläpohjalainen reservin upseeri ja muutamaan otteeseen on ihan veri kuohahtanut tässä männäpäivinä väärämielisen diktaattorin ja hänen hännystelijöidensä elkeitä seuratessa. Sota synnyttää vihaa. No samoin sitten sodan kuvat herättää toisen tunteen, surun. Eikä meille tänään tarvitse enää erikseen kertoa uudelleen kaikkia niitä sydäntä särkeviä tapauksia, joita on saatu lukea sodan jaloista pakenevien perheiden kohtaloista, vaikka Puolan rajalla. Ja suru synnyttää myös voimattomuutta, jos keinot auttaa juuri nyt, ovat vähäisiä tai olemattomia. Tämä on sitten yksi tunne, joka on ehkä eniten ravisuttanut mieltäni ja kokemus maailmaani Ukrainan ihmisiä ja johtajia seuratessa. Koitan vähän kuvailla tätä tunnetta muutamalla esimerkillä. Joukkojen perustamispaikoille Ukrainassa ovat saapuneet käytännössä kaikki sinne kutsutut miehet. Venäläinen sotalaiva uhkaa pienen Mustanmeren saaren kourallista sotilaita kuolemalla ja vaatii heitä antautumaan. Ja ukrainalaiset vastaavat radioon lyhyesti ja selvästi. Sota-alus avaa tulen, emmekä tiedä miten heille kävi. Pieni ukrainalaisnainen tarjoaa isokokoiselle vihollisen sotilaalle kadulla auringonkukan siemeniä taskuun. Ele on uhmakas ja uhka rohkea, sillä nainen toivottaa päin vihollisen kasvoja, että siemenet kohta kasvaisivat kauniinta kukkia Ukrainan mullasta. Ja ilmeisesti Ukrainan kansa on saanut sellaisen johtajan kuin se ansaitsee. Entinen näyttelijä ja koomikko Volodymyr Zelenski on esiintynyt rohkeasti ja taitavasti. Kun amerikkalainen tiedustelujoukko on kuluneella viikolla tarjonnut hänelle ja hänen perheelleen evakuointimahdollisuutta Kiovasta ilmateitse, presidentti on vastannut kuin entisaikojen spartalaiset, tarvitsen ammuksia, en kyytiä. Ukrainalaisten rohkeus on sen takia koskettavaa,
että se ei ole viihdettä viihteen vuoksi, ei mitään showta. Ukrainalaiset ovat rohkeita, koska he rakastavat, eikö niin? Koska he rakastavat. Kovina ja kamalina aikoina rakkauskin kovenee ja tulee aivan hurjaksi, väkevämmäksi kuin kuolema. Kun on elämän ja kuoleman kriisiaika, rakkaus ei enää ole vain lempeää suvaintaa, vaan lujaa tahtoa antaa henkensä niiden asioiden ja ihmisten puolesta, joita rakastaa. Tästä ukrainalaiset ovat meitä viime viikon muistuttaneet joka päivä. Rakkautta on olla valmis kuolemaan kotinsa, kotimaansa ja vapautensa puolesta. Se on rakkautta. No, tällaista rakkautta ei suinkaan ole keksitty ensi kerran helmikuun lopussa vuonna 2022 Ukrainassa, vaan se on paljon vanhempaa ja suurempaa. Kun sydän vavisten kuuntelet päättäväisiä perheenisiä ja sarkastisia isoäitejä ja heidän mustaa huumorian raan vihollisen edessä ja ihailet heidän rakkautta ja rohkeuttaan, näet pienissä muodoissaan edessäsi sen saman suuren rakkauden, suurimman rakkauden, jonka itse Kristus vapahtaja levitti silmiemme eteen Jerusalemissa, juutalaisten pääkaupungissa 2000 vuotta sitten. Se rakkaus ei ole laimeaa ja kesyä pikkurakkautta, vaan villiä, hurjaa, kaikkensa antavaa. Tältä se rakkaus kuulostaa. Me menemme nyt Jerusalemiin. Siellä käy toteen kaikki se, mitä profeetat ovat ihmisen pojasta kirjoittaneet. Hänet annetaan pakanoiden käsiin, häntä pilkataan ja häpäistään, ja hänen päälleen syljätään, ja he ruoskivat häntä ja tappavat hänet. Kristus, Jumalan poika, maailman vapahtaja, oli valmis suurimpaan kärsimykseen ja kovaan kuolemaan kaikkien ihmisten tähden. Kaikkien ihmisten tähden. Kristus, Jumalan poika, maailman vapahtaja, lähti kulkemaan kohti Jerusalemia rakkaudesta. Evankeliumitekstissä nähtiin myös tänään toinen ajankohtainen kuva. Jeesus lähtee nousemaan Jerusalemin Jerikon suunnalta. Ja tuosta vanhasta kaupungista Luukas on tallentanut kohtauksen, jossa tien varressa istuva surkea ihmisraunio pyytää sinnikkäästi ja yhä uudestaan apua. Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Etumaisina kulkevat käskivät hänen olla hiljaa, mutta hän vain huusi entistä kovemmin. Daavidin poika, armahda minua. Yksinkertaisin pyyntörukouksen muoto on hätähuuto, avun pyyntö. Kun vajoat heikkoihin jäihin, retoriikka ja ehkä kohteliaisuuskin unohtuvat. Muistaakseni jossakin vanhassa Ylen tietoiskussakin taidettiin opastaa jään läpi vajonnutta huudan lujalla äänellä apua toistuvasti, jotta avun pyyntösi kuultaisiin. Et tarvitse paljon sanoja, vaan vain sen, että sinut kuullaan ja että sinua autetaan. Tästäkin olemme saaneet viime viikolla lukea pysäyttäviä uutisia. Hädässä oleva maa pyytää apua, jotta selviytyisi. Eivät avunpyynnöt ole olleet diplomaattisia, kiertelevän kaartelevia tai mitenkään kohteliaita, vaan suorasukaisia. Äkkiä, rahaa, lääkkeitä, suojaa, ammuksia, aseita tänne.
En muista kovin paljon ulkoa Martti Lutherin hengellisiä opetuksia, mutta minusta rukouksesta hänellä on hieno oivallus. Se on tällainen. Nälkä on hyvä kokki. Hätä opettaa rukoilemaan. Jos et viitsi tai muka osaa rukoilla, mieti millaisessa hädässä ja puutteessa olet. Silloin osaat varmasti pyytää ja anoa. Ja kun pyydät, pyydä kunnolla ja isoja asioita. Ei Jerikon kerjäläinenkään pyydä Jeesukselta Daavidin pojalta, niin kuin hän tätä kutsuu, hätäänsä mitään lillukan varsia tai pehmeämpää tyynyä persauksensa alle tai lounasseteliä, vaan heti suurinta ja parasta, mitä keksii. Anna mulle mun näkö takaisin. Ehkä Jeesuksen vastaus ja havainto kerjäläisen uskosta perustuukin juuri tähän. Suuressa hädässä ja kivussaan kerjuri pyytää suurinta, mitä ikinä keksii, että saisi näkönsä takaisin. Niin vapahtaja parantaa hänet. Tänään on laskiaissunnuntai ja paastonajan alkaessa ensi viikolla usutan sinua Jerikon kerjäläisen kaveriksi. Älä pyydä sokerittomia ja rasvattomia lait avunpyyntöjä, vaan pyydä kunnolla suuria, isoon ääneen ja usein, monta kertaa. Ja mitä pyytäisit? Jos olet surun murtama, pyydä lohtua. Jos olet sairas, pyydä apua ja voimia, tervehtymistäkin. Jos olet yksin, pyydä seuraa. Jos olet ahdistunut ja pakokauhussa, pyydä lepoa ja rauhaa. Jos olet lähellä kuolemaa, pyydä Herraa pitämään sinua kädestä. Jos olet tehnyt väärin ja sinulla on syyllinen olo, pyydä armoa, anteeksi antoa. Kerjäläinen uskoi, että Jeesus kuulee häntä. Uskon niin sinäkin. Ano ja pyydä, niin sinut kuullaan. Kolkuta, sinulle avataan. Jerikon kerjääjä on tänään meidän oppaamme, matkaoppaamme, sillä saatuaan näkönsä hän osoittaa meille suunnan siitä, mihin on mentävä, mihin lähdettävä. Mies sai näkönsä ja hän lähti seuraamaan Jeesusta ylistäen Jumalaa. Ryystin viime viikolla aamukahvia Vehmaan tuvassani ja rouva kysyi yhtäkkiä sivusta, että olinko ajatellut, että joskus joutuisin tosissani rukoilemaan sitä esirukousta, jossa pyydetään laupiasta Herraa Jumalaa varjelemaan meitä kulkutaudeilta, nälänhädältä, sodalta ja väkivallalta. Jouduin myöntämään, että no, näihin ollaan nyt saatu 2 vuoden aikana aika moni jo tutustua. Rukous, joka kuulosti jotenkin historialliselta kuin Turun linna ja muinaisaikojen ääneltä, onkin yhtäkkiä totta. Ja sitä suuremmalla syyllä nyt kutsun teitä kaikkia, rakkaat siskot ja veljet Jeesuksessa, aloittamaan ensi viikolla paaston, valmistautumisen Herramme kärsimyksen ja ylösnousemuksen juhlaan. Laskeudutaan paastoon lujasti luottaen, avoimesti rukoillen, liikoja pelkäämättä, tietäen, että olemme Herran omat, aina hänen turvassaan. Tässä Jerikon kerjuri on mahtavan hyvä matkaopas. Hän viittoo tietä meille, kenen perään on lähdettävä, ketä seurattava, kenen kanssa kuljettava. Liity kerjäläisten armeijaan. Siinä armeijassa ei ole aseita, eikä tankkeja, eikä Stalinin urkuja,
mutta sotapäällikkönä on Daavidin poika, rakas vapahtaja. Hänen seurassaan olet valossa ja ilossa, vaikka maailma olisi kylmä ja pimeä. Hänen sotansa ei ole ketään ihmisen lasta vastaan, vaan kuoleman, synnin ja pahuuden valtaa vastaan, ihmiskuntaa orjuuttavia turmiovaltoja vastaan. Hänen perässään on hyvä kulkea. Hänen lippuaan on turvallista seurata. Hänen ristiään on kevyt kantaa.